ihan sikaa. Mikä ihme ruumispussi toi? Missä me ollaan? Tänään me mennään tutkimaan tuota hylättyä koulua, joka on mun takana keskellä yötä. Ja voin sanoa, että tää on kuumottavin video, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja meillä on tällä kertaa mukana kummitusmittari. Tän koulun sijaintia me ei voida paljastaa. Se rakennettiin 1800-luvulla alun perin ala-asteeksi. Yli 100 vuoden ajan näillä käytävillä kulki oppilaita. Naurettiin, juostiin ja istuttiin jälki-istunnossa niin kuin aivan tavallisissa kouluissa. Vuoteen 1998 asti tää toimi tavallisena kouluna, ja sen jälkeen tää rakennus muutettiin sisäoppilaitokseksi, ja viimeisen kerran ovet suljettiin vuonna 2008. Virallista syytä ei koskaan kunnolla avattu julkisuuteen. Puhuttiin rahaongelmista ja puhuttiin kosteusvaurioista, mutta entiset oppilaat kertovat jotain aivan muuta. Se kuului askelia. Luokkahuoneessa tuolit olivat aamulla eri paikoissa kuin illalla. Ja 3. kerroksen vanha musiikkiluokka. Siellä sanottiin olevan aina kylmempi kuin muualla. Eräs oppilas väitti nähneensä jonkun tumman hahmon seisomassa portaikon yläpäässä. Tumman hahmon, joka ei näyttänyt täysin ihmiseltä. Seuraavana vuonna koko sisäoppilaitos suljettiin. Kattokaa tätä kummitustutkaa, se rupeaa näyttää punaista valoa, kun mä osoitan tonne päin. Tää ei voi oikeesti tietää hyvää. Sitä on niin kriipi, kattokaa tossa on hymynalla piirretty tohon ovelle. Tässä on Okei, nyt pitää tosi tarkkaan kuulla ääniä. Kuuloks jotain ihmisen tai eläimen ääniä. Hui Seppo, mä säikähdin. Näyttääkö se tullut allaus jotain? Mennään eka tsekkaa tänne. Tässä videossa me aiotaan edetä tätä koulua kerros kerrokselta ylöspäin. Ylimmän kerroksen jälkeen päästään tikapuita ullakolle. Mutta kaikista pelottavin hetki tulee ihan videon lopussa, missä me jatketaan ulkokautta sisäoppilaitoksen majoitussiipeen. Martin Skalnins kirjoitti vuosia sitten nettiin kokemuksestaan juuri tästä koulusta. Hän opiskeli täällä silloin, kun rakennus toimi vielä sisäoppilaitoksena 2000-luvun alussa. Martins kertoi, että öisin koulussa oli sääntö. Huoneista ei saa poistua valojen sammuttua. Yhtenä yönä hän heräsi siihen, että käytävältä kuului askelia. Askeleet olivat hitaita ja rauhallisia. Seuraavana aamuna Martins kysyi asiasta muilta, mutta kukaan ei myöntänyt liikkuneensa yöllä. Ja yksi vanhemmista oppilasta sanoi hänelle vain yhden lauseen. Täällä ei kannata katsoa portaikkoon kello 3 jälkeen. On varmaan tosi vanha. Sisäoppilaitoksen majoitussiipi ja pääsy sinne on mahdollista vaan ulkokautta, sillä kaikki ovet koulun ja siiven välillä on muurattu jälkikäteen umpeen. Okei, täällä vähän välkkyy toi valo. Mä laitan hetkeksi viivaan, mä en halua keskittyä tähän ollenkaan. Muut eläimet aistivat asioita, joita me ei nähdä. Niiden kuulo on moninkertaisesti tarkempi kuin ihmisellä ja ne reagoi taajuuksiin ja liikkeisiin, joita me ei edes huomata. Siksi monet tarinat väittävät, että koirat reagoivat myös johonkin muuhun. Ne tuijottavat tyhjään nurkkaan, haukkuvat ja jopa kieltäytyvät menemästä tiettyihin huoneisiin. Onko kyse vain niiden paremmista aisteista vai aistivatko ne jotain, mitä me emme pysty selittämään? Okei, mä vähän kuulun. Me jatkettiin nimittäin meidän matkaa ulkokautta kohti sisäoppilaitoksen majoitussiipeen. Ja te näette kohta itse, mitä tapahtuu. No okei, nyt ollaan tutkittu tää ensimmäinen rakennus. Ja Valtti halusi vielä katsoa sen toisen rakennuksen. Sykkeet on kyllä ihan sikakorkealla, tosi hyvä olla sykemittarilla hetkellä. Ja mä pyydän anteeksi kaikilta, mutta mä en voi valitettavasti kertoa, missä tää on tää paikka, koska mä haluan, että tätä kuitenkin kunnioitetaan. Siis kattokaa tätä. Sitä on tätä samaa rakennusta. Okei, tää on kyllä tosi syvä. Kattokaa näitä puita. Se näyttää niin karulta oikeesti. Kattokaa näitä ikkunoita. Mikä toi? Se on joku kivi. Missä me ollaan?